nuussinut kaikkia mutsia. Miksi? No siksi, koska bet. YOLO! Miksi sä oot vittu Mirroraaton tolle vittu väärin? No kun se on vähän vammainen. Miracles. Jumalauta. No niin, pitkä savittaa. Nice. Harri mittaa sen kaikkia munat. Poliittisesti sanoen Sanna Marinin valtio on... Se Ei älkää enää vittu menkö siihen, kun toi Niken kalja kaatuu. keksi siellä on. Ei, mulla vaan niinku lukee vaan toi. Tuleeko nyt jotain viestiä suku laittaa? Vittu mä nussin tän kaikki on mut se GG. Natsaa hei. Ei näin. Poliittinen mielipiteeni on, että Sanna Marinin... Eka vietti. GG. GG vittu. Se oli multa. Ei vittu, et sä Ai, katso omaa vittu liveä. Vittu mä nussin tän kaikki on mut Kynä. ja Sanna Marin on. Sanna Marinin valtio kusi meidät ohi täysin. Ellu kattoo tää, vittu Ellu En kommentoi ymmärrä miksi Sanna Marin kusi meidät ohi politiikallaan ja yritti saada meidät Vedä Suur-Suomeksi uudis ilman... tähän väliin vittu. Okei, mä vedän. Sää on 50 astetta per vuosi. Venäjä aikoo hyökätä Latviaan. En ymmärrä miksi heillä on motivaatiota tähän. En ole ikinä ajatellut, että Venäjä pystyisi hyökätä muihin maihin kuin Suomeen. Suomi on taas maailman... Vitun toi vittu hyyliä. Suomi on taas maailman suosituin maa.